Aivan mahtavaa päivää kaikille. Something Arskits täällä. Nyt meikä tuli justiinsa mökiltä sen kallurataan Antin ja Jamin kanssa. Ja mulla oli siis tullut postissa tää paketti, minkä me tilasin tuolta Jenkeistä. Eli täällä on sisällä Control Freakit ja sitten pleikkaohjaimen semmonen yksi siisti juttu. Mutta lähdetään availemaan tätä nytten. Jos nyt saan tän vaan auki, niin mitä tässä on aika tämmöstä saatanan sitkeää liimaa tai jotakin. Toivottavasti minä saan tän auki tästä. Sormi vaan niinku taipuu tässä näin, eikä tätä mä en saa mitenkään auki. Toivottavasti tää nyt lähtee. Joo, nyt tuli tämmönen reikä tähän. No niin. Elikkä täältä ensimmäisenä tulee Control Freakin tämmönen tarra. Tätä mä en edes tilannut, mutta tää varmaan tulee tuota mukana tässä. Ja täällä on ohjekirjaa. Ja täällä sitten tuota tämä ohjaimen tämmönen tarra. Mä näkään, kun mä saan tää kunnolla edes auki tästä. No niin. Elikkä täällä on itse nämä Control Freakit. Elikkä nämä on tämmöset perusklassikit. Otin nämä perusklassikit siksi, koska nämä saattaa olla kaikista parhaimmat. En mie mitään semmoista kuviollista halua. Ja täällä on sitten tämmönen ohjain, tämmönen siisti designi tähän ohjaimeen. Elikkä se tulee niinku tuolla lailla tuohon. Mie en näe yhtään nyt mitään, mutta itse tuosta kamerasta. Mutta se tulee tuolla lailla tuohon. Ja nämä maksoi yhteensä tuota $23, että aika halvalla kumminkin sain, ja tuota näin, että näille tulee todellakin varmaan käyttöä ja näin, mutta mulla saattaa olla vähän jäinen tää unboxaus, koska me tuli just niin kuin me alussa sanoin, että me tuli just mökiltä, niin väsyttää vähän sen ja näin, mutta tämmönen oli tällä kertaa tää unboxaus, aika nopea, mutta tuota tykätkää tästä videosta, kommentoikaa ja se olisi ensi kertaan. Morjens!